Aamen. Joo, mennään taas suoraan asiaan. Se on päällä. Tommi piti teille viimeksi kolmannesta luvusta. Niin kuin jotkut raamatun tutkijat sanoivat, että se on yksi vaikeimpia ja haasteellisimpia roomalaiskirjeen lukuja. Minun mielestä se on kyllä toinen luku, jossa on paljon haasteita. Niin kuin käytiinkin silloin toisen luvun yhteydessä. Tänään sitten käydään neljättä lukua mä oon kasannut sinne muistiinpanopaketin ja sen pohjalta sitten tänään sitä käydään. Käydään tätä neljättä lukua läpi. Tässä käy nyt sillä lailla, tässä meidän raamattotuntisarjassa olen huomannut, vaikka mä kuinka laskin omassa pienessä päässäni, että me jouluun mennessä tämä saataisiin käytyä, mutta mun mielestä tämä on niin hieno juttu, että en halua kiirehtiä enkä oikassa mistään, että jatketaan sitten tammikuussa joulutauon jälkeen. Käydään rauhallisesti koko roomalaiskirje läpi ja sitten se on kokonaisuutena myös sieltä katsottavissa sieltä meidän seurakunnan nettisivuilta. Me mennään tätä roomalaiskirjettä tämän Walter Luodon kirjan pohjalta pääsääntöisesti. Tämä on lähteenä ollut tässä, kun ollaan tätä valmisteltu. Ja jos muita lähteitä on käytetty, niin ne on sitten siellä alaviitteissä erikseen muistiinpanoissakin mainittu. Ihan sen takia, että jos joku haluaa tutkia sitten niitä kotona jälkikäteen, mitä siitä on sanottu ja mitä siitä sanotaan. Aina on ollut periaatteena se, että kun olette tulleet tänne, niin toivottavasti olette lukeneet sen neljännen luvun etukäteen vaikka muutamankin kerran. Ja sitten jälkikäteen, tämän tunnin jälkeen, voitte lukea sen neljännen luvun tästä Luodon kommentaarista, niin se auttaa meitä sisäistämään sitä huomattavasti helpommin ja paremmin ja enemmän. Jos ei ole tätä Luodon kirjaa, mutta on se uusi raamattu sana elämään kommentaari, niin siinäkin on hyvä kommentaari. Se on vähän suppeampi ja vähän oikaisee kyllä monesta kohtaa sieltä, että ei käy niin tarkasti niitä jakeita ja kappaleita sieltä läpi, mutta ei huono sekään. Ja sitäkin olen käyttänyt tässä myös. Eli neljäs luku ja ensimmäinen kappale on jakeesta 1 jakeeseen 12. Ja siinä on Abraham esimerkkinä tai esikuvana tai ennakkotapauksena, kun ajatellaan uskon vanhurskautta ja uskon vanhurskauttamista. Jakeesta 1, jakeeseen 2, niin Paavali kertoo siellä ja osoittaa, että vanhurskauttaminen oli jo vanhassa testamentissa oleva asia, ja se ei suinkaan ole pelkästään Paavalin keksintöä eikä Uuden testamentin asioita. Tässä jakeessa 1 ja jakeessa 2, niin Abraham ei voi ylpeillä teoillaan Jumala edessä. Ei edes Abraham voi ylpeillä omilla teoillaan Jumala edessä. Mutta kuitenkin sitten Paavali haluaa sanoa siinä, että usko vaikuttaa yhdessä tekojen kanssa. Tai toisin sanoen, usko saa aikaan tekoja. Eli usko on, niin kuin Jaakobin kirjassa todetaan myös, että usko ilman tekoja on kuollut. Niin on hyvä huomata se, että elävä usko ja uskon vanhurskaus, niin se saa aikaan meissä Jumalan mielenmukaisia tekoja, eli niitä tekoja, mitä Raamattu meille ilmoittaa. Ja ilman niitä tekoja, niin meidän usko voi olla kuollut. Jakeessa 3 Paavali vetoaa jälleen kirjoituksiin, ja kun puhutaan kirjoituksista, niin puhutaan vanhasta testamentista. Ja se, miksi Paavali vetoaa siellä niihin kirjoituksiin, niin syy sille on se, että hänen väitteensä, mitä hän roomalaiskirjeessä ja tässä neljännessä luvussa ja koko itse asiassa kirjeen ajan, niin poikkeaa siitä juutalaisesta ajattelusta ja juutalaisesta käsityksestä. Ja se, mihin hän vetoaa, niin on nimenomaan ensimmäinen Mooseksen kirja ja sen 15 luku ja jae 6, ja voidaan etsiä se sieltä omasta raamatusta. Siellä mainitaan usko ensimmäistä kertaa vanhurskauttamisen yhteydessä. Eli ensimmäinen Mooseksen kirja 15 luku jae 6.
siellä ensimmäistä kertaa, jo siellä vanhassa testamentissa ihan ensimmäisillä lehdillä aletaan puhumaan uskosta vanhurskauttamisen yhteydessä. Ja joka löytää sieltä, niin voi lukea. Niin. Ja Abraham uskoi Herraan, ja Herra luki sen hänelle vanhurskaudeksi. Eli tämä ei ole mikään niin kuin Uuden testamentin juttu, eikä uusi keksintö, mistä Paavali puhuu, vaan hän vetoaa kirjoituksiin. Ja itse asiassa aina kun Uudessa testamentissa Paavali puhuu kirjoituksista ja vetoaa pyhiin kirjoituksiin, niin hän ei todellakaan puhu Uudesta testamentista, vaan hän viittaa aina silloin Vanhan testamentti ja Vanhan testamentin ilmoitukseen. Usko ei ole hyve, ei uskonnollinen asenne. Usko ei ole myöskään elämys, mitä monesti tämmöisissä karismaattisissa piireissä ja joskus meidän helluntalaisuudessakin aika lailla ollaan opetettu ja korostettu. Siihen voi liittyä elämyksiä, mutta se ei ole mikään elämys. Eikä se ole myöskään ylimaailmallinen voima. Ei mystinen Kristussuhde, vaan Jumalan pelastussanoma henkilökohtaista vastaanottamista. Siihen sitä on usko ja siihen liittyy tämä vanhurskaus, ja kun se otetaan ja se uskotaan omalle kohdalle. Ja tämän uskon Jumala vaikuttaa, mikä on jo edellä. Silloin toisen luvun yhteydessä puhuttiin ja ensimmäisen luvun yhteydessä puhuttiin siitä, että se on usko, jonka Jumala vaikuttaa, usko, jonka Jumala lahjoittaa meille. Niin kuin Raamattu sanoo, että usko, jonka Jeesus vaikuttaa. Ja kun usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanan kautta, ja kun Jumalan sana on lähetetty ylhäältä, niin se on silloin ylhäältä tuleva asia meille. Usko ei ole myöskään mikään suoritus tai ansio. Ja sitä Paavali haluaa tässä myös korostaa tässä roomalaiskirjeen 4. luvun jakeessa 3. Sitten mennään jakeisiin 4 ja 5. Paavali ottaa tässä esimerkiksi työntekijän palka, jolla hän viittaa sitten jakeen 2 ajatukseen, eli edellä olevaa ajatukseen. Ja kun Paavali puhuu tästä valinnasta, niin Paavali haluaa sanoa, että valinta perustuu armoon. Eikä ihmisten tekoihin. Paavali sanoi, että sanat, joka ei töitä tee, niin se ei viittaa siihen, että meidän pitäisi alkaa tekemään töitä, että me saisimme uskon tai tulisimme vanhurskaaksi. Vaan Paavali viittaa tällä, joka ei töitä tee, ihmisiin, eli pakanoihin, jotka ovat Mooseksen lain ulkopuolella olevia ihmisiä. Eli ne ei tee töitä, ne ei edes yritä noudattaa Mooseksen lakia, kun ne ei tunne Mooseksen lakia. Niin nämä Paavali viittaa tässä sen kaltaisiin ihmisiin, eli pakanoihin, meihin, jotka emme ole juutalaisia. Paavalille usko on kuuliaisuutta, evankeliumin vastaanottamista ja sen mukaan elämistä. Jälleen Paavali toistaa tässä sitä samaa teemaa, että usko ilman tekoja on kuollut, mikä Paavalikin sanoo. Eli kun me otamme pelastussanoman vastaan, saamme vanhurskauden uskosta lahjaksi, niin sen pitäisi johtaa Pyhän Hengen ja Jumalan sanan työn pohjalta meidän kohdalla sitten myös tekoihin. Tekoihin, jotka tulee rakkaudesta Jumalaa. Ei jostakin lainomaisesta pakosta suorittaa jotakin tai tehdä jotakin, että me saisimme jotakin Jumalan puolelta. Juutalaisillehan oli täydellinen shokki se, että jumalaton tehdään vanhurskaaksi ilman laintekoja. Se oli niin kuin, ei ne voinut kuvitellakaan tämmöistä ajatusta. Se oli niin kuin märkä rätti, joka heitettäisiin niiden kasvoille tai meidän kasvoille tänään. Niin se oli täydellinen shokki. Ei tule kuuloonkaan, että jos ei Mooseksen laista tiedä mitään, eikä ole Mooseksen lakia annettu, ja jos ei sitä noudata, niin sit semmoinen julistetaan vanhurskaaksi ilman mitään tekoja. Armo ja teot vanhurskaaksi tulemisen yhteydessä sulkevat kuitenkin toisensa täydellisesti pois. Kuula kuitenkin sitten sanoo, että armo Paavalin teologiassa johtaa kuitenkin aktiiviseen uskoelämään. Tämä on aina aika mielenkiintoista. Tämä menneisyydessä luterilaisten ja helluntalaistenkin välillä käyty dialogi. Ja helluntalaiset, me ollaan syytetty monesti luterilaisia siitä, että niille on armo tämmöistä lillumista vaan ja ne
kaikki pohjautuu siellä armoon. Mutta tämä kuulla on luterilainen teologia sanoo, että usko johtaa Paavalin teologissa elämään, eli aktiivisiin tekoihin. Ei ne olekaan sillä lailla opettanut, niin kuin me ollaan joskus vähän väärällä tavalla sanottu. Sitten jakeissa 6 ja 8. Abrahamin lisäksi Paavali vetoaa Abrahamin auktoriteettiin, niin hän ottaa myös toisen auktoriteetin ja ottaa tässä sitten auktoriteetiksi Daavidin. Juutalaisessa uskonnossa ja opetuksessa siellä on hyvin pitkälti tämmöinen lainalaisuus, että siellä vaaditaan aina 2 todistajaa, jotta joku asia on pätee tänä päivänä. Ja ensimmäinen todistaja oli Paavalille tässä roomalaiskirjassa Abraham, ja nyt hän ottaa toisen todistajan Daavidin. Ja Daavid ja Abraham on juutalaisille todellisia auktoriteetteja. Ja Daavid on hyvä esimerkki Paavalin kielessä ja käytössä uskon vanhurskaudesta. Ja minkä takia? No sen takia, että Daavid, jos kuka oli lainrikkoja, ihan melkeinpä koko kuninkuutensa ajan. Ja silti sanotaan juutalaisissa ja kirjoituksissa sanotaan, että Daavidista tulee Messias. Ja sitähän juutalaiset edelleenkin odottaa, ne jotka ei tunne Jeesusta, tai samaa Messiasta. Paavali ottaa tässä Daavidin esimerkiksi uskon vanhurskaudesta. Toiseksi Daavid oli huorintekijä. Ja vielä pahempaa, se oli vielä murhamies, pisti sen Batsepan miehen kylmän viileästi pois päiviltä. Ja se onkin aika mielenkiintoinen kohta, kun oli Raamatussa sanotaan kuningasten kirjassa, että kun oli kuningasten sotaan lähdön aika, jäi Daavid vetelehtimään sinne omaan hoviinsa. Ja mitä siitä vetelehtimisestä seurasi? Näki naisen, ihastunut pelkästään, vaan kiihkoontui siitä ja sitten tiesi, että se on naimisissa, niin lähettää sen miehen sen vetelehtimisen takia sinne eturintamaan ja varmistaa, että se siellä kuolee vihollisen nuoleen. Nyt Paavali ottaa tässä tämän Daavidin esimerkiksi. Ja kyllähän juutalaiset kirjoitukset tunsi. Nehän opetetaan pikkupojasta asti. Siellähän pitää Tooraa osata 12-vuotiaana jo aika lailla, ja sitten kun tulee 16, niin on hesekieli pitää osata ja niin edelleen. Kyllä juutalaiset kirjoitukset tunsi. Edelleen tänäkin päivänä ne tuntee vanhan liiton kirjoitukset. Katuvana Daavid kuitenkin sai armon ja syntinsä anteeksi. Ja se oli se Paavalin pointti tässä. Että kun oli valmis olemaan sydämeltään nöyrä, niin oli Jumalan mielen mukainen. Ja sitä kautta sai armon. Ja nyt nämä Paavalin 2 todistajaa, Abraham ja Daavid, niin ne on linjassa hänen opetuksensa mukaan. Vanhurskauttaminen, hän haluaa tällä perustella sen, että vanhurskauttaminen ei todellakaan perustu ihmisten tekoihin, vaan on Jumalan vapaan tahdon ilmaisu. Sitten jakeet 9-12. Paavali alkaa puhumaan sitten ympärileikkauksesta, joka on se ulkoinen merkki siitä, että kuuluu juutalaiseen heimoon. Ja minkä Jumala käski Abrahamin tehdä ihan oikein. Ja ympärileikkaus oli merkki siitä, että on saanut tämän uskon vanhurskauden, jonka Abraham sai ennen ympärileikkausta. Eli sitä ei tarvitse suorittaa enää, että sä olisit vanhurskaaksi luettu. Roomassa seurakunnassa juutalaisilla ja judaisteilla oli samankaltaista opetusta kuin Galatian seurakunnassa, kun ne kiersivät siellä, että jos sä oot kerran tullut uskoon ja saanut vanhurskauden, niin sun pitää sitten myös antaa ympärileikkauttaa itsensä. Tässä kappaleessa Paavali puhuu sineetistä ympärileikkauksen yhteydessä. Ja nyt sitten taas vanhat kirkot, luterilaiset ja katoliset, on käyttänyt, ja muutkin vanhemmat kirkot on käyttänyt tästä sineetistä, vetänyt sen johtopäätöksen, että sillä viitataan kasteeseen ja nimenomaan lapsikasteeseen.
Mutta tämmöinen Dunn-niminen teologi väittää, että se viittaa se sinetti pyhähengen työhön. Ja näin minäkin olen taipuvainen uskomaan. Kasteesta sinettinä alettiin puhua vasta toisella vuosisadalla. Sen jälkeen, kun oli ensimmäiset ja toinen ja kolmas sukupolvi on mennyt, jotka olivat Jeesuksen todistajia sen jälkeen. Jeesuksen ylösnousemuksen todistajia. Ympärileikkauksen sijaistaminen kasteeseen uudesti syntymisenä on täysin kestämätön, niin kuin nämä vanhat kirkot edelleen opettaa. Ja heillähän kaste on sakramentti luterilaisille, ortodokseille ja katolisille ja joillekin muillekin vielä. Eli sakramentti on semmoinen pelastava väline. Eli että jos et ole kastettu, niin et voi pelastua. Ja siihenhän ne perustaa tähän ympärileikkaukseen, 8 päivän ikäisenä olevaan ympärileikkaukseen, että lapset pitäisi kastaa silloin. Ja sitten ne uudesti syntyisi myöhemmän opetuksen mukaan. Mutta tämä opetus on täysin kestämätön, koska tässä, ja ne perustaa sen tähän sinettiin, just tähän roomalaiskirjan sinettioppiin. Paavalin teologiassa vanhurskaus tuli Abrahamille uskon kautta ennen ympärileikkausta. Ja sitä ei voi mitenkään niin kuin näyttää Raamatusta, että eikö näin olisi. Esimerkiksi Blumer nostaa Raamatusta ja Uuden testamentin lehdeltä sitten Ryövärin ristiltä. Ehittiinkö kastaa? Ei. Entäs Simon Noita, joka oli kastettu ja silti harrasti vielä noituutta? No oliko hän uudesti syntynyt? No todennäköisesti ei, koska oli voinut aikaisemmin tehdä, mutta oli sitten luopunut Jumalasta. Tai sitten Korinttoon seurakuntalaiset, jotka vietti ehtoollista. Paavalihan sanoi, että jos te syötte ja juotte tätä, niin te juotte itsellenne tuomioksi. Jos ette erota tätä ateriaa muusta, vaan mässäilette sillä ja vietätte sen kaltaista elämää. Eli pitäisi puhua mieluummin uskovien kasteista kuin lapsikasteista tai kasteista, että kasteessa voisi ihminen uudesti syntyä. Ei ainakaan roomalaiskirjeen pohjalta voi löytää sen kaltaista opetusta. Eikä myöskään, jos mennään vanhaan testamenttiin Abrahamiin ja ympärileikkaukseen. Tämä on ihan hyvä perustelu, jos te käytte tämän kaltaista dialogia jossakin, vaikka luterilaisten uskoystävienne ja veljenne kanssa. Toinen asia, millä ne sitten perustelee sitä, on se perhekuntakaste. Eli kun perhekunnittain tuli ihmisiä uskoa. Mä oon aina käyttänyt hyvää esimerkkiä siitä, että kun Petri Harjulan perhe, silloin kun lapset oli pieniä, lähti hiihtämään tai hiihtoretkelle. Kun meidän pienimmäinen lapsi oli sen ikäinen, että se ei pysynyt vielä suksilla, niin se oli joko pulkassa tai mulla täällä repussa selässä. Hiihtikö ne? Ei. Mutta ne oli kyllä meidän kanssa hiihtämässä. Aivan samalla lailla, kun perhekunnittain tuli ihmisiä uskoa ja ne kävi kasteella, niin kastettiinko lapset? No ei. Ne oli kyllä silti perhekunnittain tuli uskoa. Siellä oli isoisiä ja isoäitejä ja kokonaisia perheitä. Se on toinen asia. Ei liity mitenkään tähän roomalaiskirjeeseen, mutta voitte miettiä vaikka tästä pätkästä 4. luvun jakeesta 9-12 tämänkaltaista sovellusta sitten omaa elämäänne ja keskusteluihin ystävienne kanssa. No sitten mennään tähän toiseen kappaleeseen, joka on 4. luvun jakeesta 13 jakeeseen 25 ulottuva kappale, ja sitten se voidaan otsikoida usko ja Jumalan lupaus. Jakeessa 13 kertomus Abrahamista on todiste siitä, että Jumalan lupaukset tuli laista riippumatta. Koska lakihan annettiin vasta huomattavasti paljon myöhemmin Mooseksen kautta. Ja 3 lupausta, joka tässä Jumala antaa Abrahamille, ja jotka koskettaa myös meitä tänään. Jumala lupaa Abrahamille, että sinun siemenestäsi on tuleva suuri määrä jälkeläisiä, jotka ulottuu kaikkiin kansakuntiin. Ja se oli se liittolupaus. Toinen on sitten maan omistamisesta. Sinä saat tämän sieltä, mistä Tigrisvirrasta aina Egyptiin asti tämän maa on luvattu sulle. Ja se on luvattu hänen jälkeläisille.
ja se lupaus on edelleen voimassa. Ja mielenkiintoinen näkökulma tästä maan omistamisesta on, kun Jeesus puhuu vuorisaarnassa myös maan perimisestä. Ja voidaankin katsoa ne sieltä nämä lupaukset. Ensimmäinen Mooseksen kirja maan omistamisesta, 13 luku ja 14 ja 15. Siinä on lupaus maan omistamisesta. Mitä Jeesus sanoo vuorisaarnassa maan perimisestä? Autuaita ovat hiljaiset, sillä he saavat periä maan. Miten se siellä menee tarkasti siellä Raamatussa? Meneekö se ihan sillä tavalla? Joo. Minulla on kerrottu semmoista legendaa, että tämän seurakunnan yksi pastoreista, Veijo Pihlajaniemi, aikanaan, kun hänellä oli mennyt ääni, niin hän oli saarnastuolista sanonut, että autuaita ovat hiljaiset, sillä he saavat periä maan. En tiedä, pitääkö paikkaansa, mutta tämmöinen mulle joku vanhempi ihminen kertonut. Eli kova ääni se siis sitten saa. Mutta tällä hiljaisellahan ei tota äänenvoimakkuuteen, vaan se on ihan muusta kysymys. Hiljaisuus tässä kohtaa tarkoittaa niitä, jotka on valmiita turvautumaan Jumalaan ja hänen armoonsa. Mutta mielenkiintoinen on tämä lupaus. Ja sitten miten Jeesus toistaa sen lupauksen siellä. Ja sitten taas Paavali ottaa sen myös tässä omassa tekstissään roomalaiskirjeessä lupauksen. Ja kolmas lupaus on Abrahamille, että Abrahamista koituu suuri siunaus kaikille kansoille. Jumalan suunnitelma siellä Raamatun alkulehdillä jo on tämä lähetyssuunnitelma. Kaikki kansat tulevat siunatuksi Abrahamin siemenessä, Jeesuksessa, Kristuksessa. Ja tähän Paavali haluaa tässä viitata tässä roomalaiskirjeessä. Ja muistuttaa se, että Jeesus ei ole vaan minulle tarkoitettu, vaan että mulla on se tehtävä, tämä missiologinen ulottuvuus tästä julistaa Jeesusta kaikille kansoille, kaikkialla maailmassa. Ja tämä lähetystehtävä, niin tämä on oikeasti tämä on jumalallinen suunnitelma ihan sieltä Raamatun alkulehdiltä. Hän halusi, että juutalainen kansa olisi siunaukseksi kaikille kansoille. Oli Jumalan suunnitelma. Kun Jumala kansa unohti ja ei totellut, niin laitettiin pakkosiirtolaisuus päälle, niin että ne pääsi näkemään juutalaisen kansan kautta jo silloinen maailma, Jumalan suunnitelma ja tutustumaan pyhiin kirjoituksiin. Sama tapahtui alkuseurakunnan aikana. Pyhä Henki vuodatettiin, te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajina Jerusalemista, Samaria ja aina maailman ääriin saakka. Ja mitä uskovat teki? Ne jäi elämään sinne Jerusalemiin. No, Jumalan piti vähän pöläyttää tätä hommaa ja pisti pienet vainot päälle ja kristityt joutui leviämään ja niin evankeliumi tuli Roomaankin. Ja sen vaikutuksesta evankeliumi levisi. Ja se on edelleen se Jumalan suunnitelma. Ja mä uskon näin, että aina aika ajoin me aina unohdetaan tämä missiologinen ulottuvuus. Sitten taas Jumalan pyhä henki haluaa nostaa sen tavalla tai toisella uuteen valoon. Ja Jumalan tahto on, että me julistamme evankeliumia, ei vaan itsellemme, vaan meidän kulttuurirajoimme ulkopuolelle. Ja jos haluat tästä näkökulmasta käydä Raamattua läpi, niin Kairos-kurssia suosittelen. Se on hyvä kurssi. Kuinka moni on käynyt Kairos-kurssin tästä porukasta? Tarmo on käynyt. Me ollaan käyty Arton kanssa. Me ollaan tultu Kairos-uskoon. Jos järjestetään, niin suosittelen irrottamaan siitä yhden vai kaksi viikon loppua, kun siihen menee. Sitä on nyt lyhyempänäkin versiona tulossa. Mutta sitten mennään jakeeseen 14. Siellä Paavali haluaa sanoa, että uskon kautta saatava vanhurskaus Abrahamin tavoin koskettaa Kristuksen omia ja
siten me olemme myös näiden Jumalan Abrahamille antamien lupausten perillisiä. Se kuuluu myös meille maan omistamisesta, kaikille kansoille siunauksena olemisesta ja jälkeläisistä. Ja meidän tehtävä tehdä niitä jälkeläisiä, julistaa evankeliumia ja sitä kautta se Abrahamin lupaus toteutuu. Paavali puhuu tässä myös perinnöstä. Ja tämä perintö, mihin Paavali viittaa, niin se ei koske vain jotakin menneisyyttä ja menneisyydessä olevia asioita, jotka oli vain luvattu Abrahamille, vaan se on uskoville tarkoitettu ja nimenomaan tulevaisuudessa eskatologinen perintö, mihin viitataan. Jeesuksen takaisin tulemukseen Paavali viittaa tässä ja siihen perintöosaan, joka meille tulee ja avautuu Jeesuksen takaisin tulemuksessa. Ja sitten siinä viimeisellä tuomiolla. Ja Paavali, siitä käytiin siinä toisen luvun yhteydessä, siitä viimeisestä tuomiosta, jonkin verran asioita läpi. Jos muistatte, muistatteko? Ainakin osa muistaa. Kaikillahan se muisti aina vähän välillä pätkiä, ja kun ikää tulee, niin enemmän ja enemmän. Avataanpa siitä Efesolaiskirjeestä ensimmäistä luvusta jakeesta 13 jakeeseen 14, mitä Paavali puhuu siitä perintöosasta Efeson seurakunnalle kirjoitetussa kirjeessä. Hänestä on teihinkin, sitten kuin olitte kuulleet totuuden sanan, pelastuksen evankeliumin, uskoviksi tultuanne antu luvattu pyhän hengen sinetti, sen, joka on meidän perintömme vakuutena hänen omaisuutensa lunastamiseksi, hänen kirkkautensa kiitokseksi. Joo. Siinä Paavali viittaa myös samalla siihen pyhän hengen sinettiin, josta jo siinä ympärileikkauksen yhteydessä puhuttiin myös. Vanhurskaus ja perintöosa lepää uskon varassa, ei tekojen varassa. Ja se on ihan hyvä tiedostaa, muistuttaa itselleen ja muistuttaa toisillemme. Ja se on vapauttavaa, kun se lepää siihen. Jakeessa 15 Paavali toteaa, että ilman lakia ei olisi rikkomusta. Ja lain tehtävä on osoittaa synti. Ja aina kun sanotaan, että mäkin kun puhun seurakunnassa saarnaa, siis tuolla sunnuntaisin, jos mä puhun pyhästä hengestä, niin osa porukasta on valtava, oli hyvä saarna. Ja sitten kun mä puhun armosta, niin on tietynlainen porukka, joka sanoo, että kiitos saarnasta, oli hyvä saarna. Ja sitten kun mä puhun vähän lakia, niin kyllä tulee palautetta, että ei oikein ollut tänään hyvä teksti. Että vähän oli semmoista lain ääntä ja lain vaatimusta. Lakia täytyy julistaa, jotta tajutaan se, että me ollaan syntisiä. Mikään muu ei saa meitä turvautumaan armoon ja Jeesukseen, jos emme puhuta lakia. Se on Paavalin teksti, se on Paavalin opetus, se on kirkas se. Että kyllä laki on sen takia, että se osoittaa meissä olevan rikkomuksen. Ja jos ei me ymmärretä sitä, että me ollaan rikottu Jumalaa vastaan ja Jumalan tahtoa vastaan, niin eihän me silloin mitään armoakaan tarvita. Minä ainakin olen sen verran jästipäinen ihminen itse henkilökohtaisesti. Mä tarvin välillä sen lain tekstin sieltä, jotta minä tajuan turvata Kristuksen armoa ja siihen verityöhön, mikä on tehty mun puolesta. Ja kun sen pääsee kokemaan sen armon ja sen armahduksen, niin onhan se mahtava olo sen jälkeen, vapautus. Synnin tunto on tärkeä asia. Ja on hirvittävää, jos ihminen paaduttaa itsensä niin, ettei mikään tunnu enää miltään. Kattokaa nyt noita pedofiileja tuolla, jotka ei ne edes tajua mitään. Ne on niin paatuneita että, ja rikottuja, että ei ne niin kuin tajua edes tekevänsä väärin. Tuolla on Belgiassa tällä hetkellä puolue, joka ajaa pedofiileille oikeuksia. Poliittinen puolue. Ja kun katsotte tätäkin maata, mä en halua ottaa politiikkaan kantaa, eikä se ole oikeastaan mun tehtävä, mutta pakko välillä ottaa Jumalan sanan pohjalta. Katsokaa nyt tätäkin maata, mitä täällä säädetään ja minkälaisia lakeja täällä tehdään. Paatumus vaan kasvaa ja kasvaa. Ja ihmisten pahoinvointi lisääntyy. Ei, katsokaa, onko meillä hyvinvointia täällä. No on, tietyssä määrin, mutta pahoin, kysykää lastentarhaopettajilta, päiväkodin opettajilta, koulujen opettajilta, miten paljon tämmöiset erityishuomiot lisääntyy, kuinka paljon sillä on vaikutusta, että meidän lainsäädäntöä murennetaan.
Ihmiset eivät edes tajua tekemänsä väärin enää, koska se on lailla tehty lailliseksi. Niin sen takia meillä on myös tärkeää, että me julistetaan myös sitä lakia, jotta se pistää meidät. Silloin Jeesuksen armo kasvaa suureksi. Mielen, asenteen, monen tasolla. Ja me helluntalaisetkin tarvitaan sitä lainsaarnaa. Ihan kaikki. Oho, mennäs mennä saarnan puolelle nytte. Kerta kaikkiaan. Sitten jae 16. Tässä toistuu jakeen 13 sanoma. Jumala uskon kautta kaikki eisä. Jumalan armo kuuluu kaikille kansoille. Usko ja armon piirissä Jumalan lupaus koskettaa kaikkia ihmisiä. Paavali toistaa samoja asioita, jotta se menisi perille. Sitten jae 17. Jälleen Paavali mainitsee, että Abraham on kaikkien isä. Ja tällähän tarkoittaa myös meitä pakanakansoja. Ei vain juutalaisia, jotka piti Abrahamia isänä. Patriarkka, yhtenä patriarkkoista. Paavali ydin on tässä se, että juutalainen, niin juutalainen kuin pakana pääsee Abrahamin jälkeläisten joukkoon vain uskon kautta. Kun Paavali mainitsee tässä, että tekee kuolleet eläviksi ja kutsuu olemattomat olemaan, niin tämä on juutalaisille hyvin tuttu rukous, jota ne rukoilee tämmöistä, sanotaan, että se on semmoinen 18 rukous, mikä on juutalaisille tuttu rukous. Se opetetaan jo pikkupojasta asti niille. Ne joutuu rukoilemaan sen, oliko se kerran viikossa vai kerran päivässä. Ja samoin tässä rukouksessa sanotaankin, että ole ylistetty Jahve, joka teet kuolleet eläviksi. Paavali viittaa tässä tähän rukoukseen ja tekee sen, että on kysymys Jumalasta, joka tekee kuolleet eläviksi ja kutsuu olemattomat olemaan. Ja Paavali haluaa tässä ilmaista niin juutalaisille kuin meille kaikille, että Jumala on luoja edelleen. Hän ei ole ollut vain joskus luoja, vaan hän on edelleen luoja, joka luo uutta. Ja ennen muuta ihmisen kohdalla hän tahtoo luoda uutta. Ja missä yhteydessä Paavali tästä puhuu? Hän puhuu siinä yhteydessä, kun Jumala lupaa Abrahamille ja Saaralle lapsen ja ottaa sen esimerkiksi. 99-vuotias mies ja 90-vuotias nainen ja sanoo, että vuoden päästä teillä on lapsi. Se on sama asia, kysymys on samasta asiasta kuin että voi tehdä kuolleet eläviksi. Täysin mahdotonta. Fyysisesti ja inhimillisesti. Kohtu on kuollut. Ei ole enää halua mieheen, eikä ole enää halua naiseen. Henkisellä tasolla voi ehkä olla, mutta jos on pitkään ollut, ettei enää pelit ja vehkeet toimi, niin ei ole enää sitten myöskään fyysisellä tasolla sitä halua. Ja nyt Jumala tulee ja ilmestyy Abrahamille ja sanoo, että vuoden päästä sulla on lapsi, Saaran kanssa. Ismailhan oli jo. Hän oli jo 7 vuotta vanhempi Ismail kuin Iisak, joka sitten syntyi. Tämä sama ajatus juutalaisten kohdalla, että pakanat voisivat olla Abrahamin lapsia. Niin Paavali haluaa sanoa tässä, että Jumala, se on mahdollista tehdä pakanoistakin Abrahamin lapsia. Eli meistä. Ja Paavali opetuksessa uskon vanhurskaus on osa tätä luomis- ja ylösnousemususkoon yhtyvää pääuomaa. Uskon vanhurskaus osoittaa tulevaan kuolleiden herättämiseen myös. Että tulee päivä, että haudat aukeaa. Oltiin viime lauantaina hautajaiset, oli Jorma Laakso hautajaiset ja sitten sieltä haudalta, kun käveltiin pois, mä en muista kenen kanssa me käveltiin siinä, joidenkin seurakuntalaisten kanssa käveltiin, niin jo yksi niistä sanoi sitten siinä, kun me käveltiin, että ajatelkaa, kun Jeesus tulee, niin kuin, minkälainen näkymä täällä hautausmaalla, onko nämä haudat aukeneet. Ja se on totta. Siihenhän Paavali tässä viittaa, kuolleiden ylösnousemuseen tässä kappaleessa. Ja käyttää siinä Abrahamia ja Saaraa esimerkkinä. Jumala tekee kuolleet eläviksi ja kutsuu olemattomat olemaan.
Eikö ole väkevä asia? Me ei jäädä tänne. Jae 18. Tässä Paavali puhuu toivosta ja lapsesta toiveyhteydessä. Ja nyt kun Paavali puhuu tässä toiveesta, niin Paavali ei todellakaan tarkoita tässä mitään inhimillistä toiveajattelua, vaan uskoa, joka pohjautuu Jumalan lupaukseen. Toivoa, joka tulee Jumalalta. Ja tämä Abrahamin usko oli toivovaa, eli odottavaa uskoa. Siitä lupauksesta, kun hän sanoi, että vuoden päästä siellä Mamren lehdossa, kun se Jumalan enkelit ilmestyi ja sitten Jumala puhui Abrahamille, että vuoden päästä teillä olisi arkas lapsi. Niin siitä lähti ja alkoi odotus. Aivan niin kuin isällä ja äidillä, kun he saavat ilmoituksen, että meille on tulossa lapsi, niin se alkaa se odotus. Ja se on sitä, että Abrahamilla oli samankaltaista toivovaa odotusta. Luetaanpa sieltä psalmista 135-6 tästä toivovasta, odottavasta uskosta. Minä odotan Herraa, minun sieluni odottaa, ja minä panen toivoni hänen sanansa. Minun sieluni odottaa Herraa hartaammin kuin vartijat aamia, kuin vartijat aamia. En tiedä, onko kukaan ollut koskaan vartiossa siitä sillä, että odottaa aamua. Olen ollut armeijassa ja voi järkytys, kun se on rankkaa. Ja tämä ei mitään muuta odota niin paljon kuin, että se loppui se vuoro, se vartiovuoro. Ja se on todellista odottamista. Ja tämän kaltaista on se toivo, mikä Jumalan vaikuttama. Odotetaan jotakin semmoista, mikä tulee tapahtuvaksi meidän kohdalla. Kun Paavali käyttää roomalaiskirjeessä toivosanaa, niin hän käyttää sitä aina myönteisessä merkityksessä. Kreikkalaisissa ja kreikkalaiselle sanalle toivolle on paljon negatiivista vivahdetta. Hebrean kielessä toivossa on aina se tulevaisuus ja myönteinen merkitys. Ja Paavali käyttää toivoa juuri myönteisessä merkityksessä roomalaiskirjeessä, kun hän puhuu toivosta. Sitten jakeessa 19 puhutaan Abrahamin uskosta. Ja todetaan, että se on vahva, koska se katsoo vain Jumalaa. Eikä ollut riippuvainen inhimillisistä olosuhteista. Inhimilliset olosuhteet Abrahamilla ja Saaralla oli aika heikot. Ei tässä nyt enää 100-vuotiaana paljon ole paukkuja lapsentekoa. Mutta Abraham luotti Jumalaa. Usko, mitä Jumala sanoi. Teki, mitä Jumala sanoi. Myöhemmin se näkyy, kun hän oli valmis jopa uhraamaan sen odotetun, toivotun pojan Iisakin. Ja sekin on meille hyvä kuva siitä, miten Jumala uhrasi oman poikansa, Jeesuksen. Johanneksen evankeliumissa avataan siitä pieni näköala, oliko se 8. luku vai 4. luku Johanneksen evankeliumissa, missä viitataan tähän Abrahamiin ja Iisakkiin. Niin sanotaan, että Abraham näki sen tulevan tapahtuman ja siksi hän oli valmis tekemään Iisakin kohdalla tämä. Abraham katseli kolkataa jo profetaalisilla silmillä. Usko ei kuitenkaan koskaan tarkoita, että tosiasiat pitää kieltää. Mä olen nähnyt ja kuullut monta kertaa senkin kaltaista opetusta, että tosiasiat kielletään. Ei meidän uskovaisten tarvitse tosiasioita kieltää. Eikä inhimillisiä olosuhteita. Ei millään lailla. Mutta meidän ei saa antaa usko rajoittua niihin tosiasioihin ja inhimillisiin olosuhteisiin ja rajoitteisiin. Usko on enemmän, usko on luottamusta Jumalaan, että Jumala voi. Jumala kykenee. Se on eri asia, että onko se Jumalan tahto siinä tilanteessa. Se on täysin sitten eri asia, mutta ei meidän tosiasioita tarvitse kieltää. Jos meillä on huonosti asiat, niin meillä on huonosti asiat. Me voidaan luottaa siihen, että Jumala voi auttaa. Jos meillä on sairautta, niin kyllä ei me voida sitä kieltää. Ja on vaarallista ja petollista opetusta se, kun sanotaan, että uskossa on vikaa, jos sairaus ei parane. Ei todellakaan ole. Kyllä tosiasiat pitää tunnustaa. Mutta usko katsoo aina Jumalaa ja luottaa Jumalaa, että Jumala voi. Ja Jumala kykenee.
Olkoonpa meidän elämän tilanne tai olosuhde minkälainen tahansa. Jakeessa 20 ja 22 puhutaan taas Abrahamin uskosta ja luottamuksesta ja siitä, miten Abraham ei jäänyt epäuskoon. Me avataan Mooseksen, ensimmäinen Mooseksen kirja luku 17 ja muistaakseni jae 17 sieltä, niin siellä kerrotaan, kun Jumala kertoo siellä Mamren lehdossa, että heille tulee lapsi, niin kerrotaan tietysti, että siellä kerrotaan, että Saara nauroi ja se me muistetaan aina. Mutta siellä myös Abraham naurahti. Ja Abraham naurahti ja ajatteli, että minulle kun 100-vuotiaat ja mun vaimolle 90. Mutta melkein heti välittömästi sitten siinä Mooseksen kirjassa kerrotaan, että Abraham uskoi ja luotti Jumalaa. Ja mielenkiintoista, että Paavali ei käytä tätä eikä kerro tästä mitään tässä roomalaiskirjassa. Ja se, miksi mä halusin nostaa tämän asian tähän, niin on se, että se kertoo myös sen, että myös Abraham oli inhimillinen ja vajavainen ihminen. Ja tälle inhimilliselle ja vajavaiselle ihmiselle usko, hänet luettiin vanhurskaaksi uskon tähden. Ja me ollaan kaikki aivan yhtä vajavaisia ja inhimillisiä. Ja meillä on lupa olla sitä, koska me ollaan ihmisiä. Mutta Abraham ei kuitenkaan jäänyt tähän epäuskoonsa, vaan löysi uskon Jumalan lupauksesta. Ja aivan samalla tavalla meillä on myös lupa löytää usko Jumalan lupauksesta. Jakeesta 23, jakeeseen, se on muuten mielenkiintoista, Iisak on hebreaa ja tiedättekö mitä se tarkoittaa? Mä vielä palaan tuohon edelliseen jukeen. Hän nauraa. Siellä sekä Abraham nauroi, että ja samoin Saara nauro. Ja sitten kun Iisak niille syntyi, niin ne nauroi ja riemuitsi koko suku ja koko perhe siellä. Ja Jumala sanoi, että antakaa hänelle nimi, hän nauraa. Iisak todennäköisesti muistutti myös aina heitä siitä, että heidän on hyvä turvata Jumalan armo. Jo nimensä perusteella. Jakeessa 23 ja jakeeseen 25 Paavalin kertomus Abrahamista ja hänen uskostaan tarkoittaa sitten se opetuksen sisältämistä, soveltamista Paavalin elämään, mutta myös lukijoiden elämään. Eli siis toisin sanoen myös soveltamista meidän elämään, koska me luetaan nyt roomalaiskirjettä. Ja tämä ilmaisu tässä on juutalaisten kirjaoppineiden tapa, kun hän sanoo, että kaikki mitä pyhät kirjoitukset sisältävät, on kirjoitettu meille opiksi. Tämä sanotaan 15. luvussa jakeessa 4, mutta tässä sanotaan, että nämä on kirjoitettu myös meidän vuoksemme. Eikö sanota siinä 4. luvun jakeessa 23? 24. Nämä on kirjoitettu myös meidän vuoksemme. Mutta katsotaan sieltä myöhemmin, kun hän sanoo, että kaikki mitä pyhät kirjoitukset sisältävät. Paavali toistaa tämän saman ajatuksen, sillä 15. luku jae 4. Kuka löytää? Ja kaikki mitä ennen on kirjoitettu meille opiksi, että meillä kärsivällisyyden ja Raamatun lohdutuksen kautta olisi toivo. Juurikin näin. Ja tällä, mikä on ennen kirjoitettu, niin viitataan juuri vanhaan testamenttiin, pyhiin kirjoituksiin. Ne on, aina kun Uuden testamentin puolella puhutaan pyhistä kirjoituksista, niin silloin viitataan aina vanhaan testamenttiin. Tässä sitten toistuu tämmöinen, tai ei toistu, vaan tässä ilmenee tämmöinen kristillisen tulkintatavan periaate. Eli vanhan testamentin kertoma tapaus on esikuva, jota vastaa nyt sitten suurempi tapahtuma. Ja tässä tapauksessa se on se Jeesus ja Golgata, mikä vastaa sitä suurempaa tapahtumaa. Eli uskon vanhurskaus Jeesuksessa Kristuksessa. Uskotaan Jeesukseen. Ja sitten
miksi tapaus on kirjoitettu vanhaan testamenttiin, niin on se, että uskovat nyt hyötyisivät niistä kirjoituksista. Paavali kertoo tässä myös tämmöisen ylösnousemuskristologian kaksi keskeistä asiaa. Nyt joku kysyy, että mitä on tämä kristologia, no se on oppi Kristuksesta tai tutkimus Kristuksen asemasta pelastushistoriassa tai pelastuksessa. Siitä käytetään tämmöistä yksinkertaista ilmaisua. Usko, ensimmäinen on se, että usko siihen, että Jeesus on annettu alttiiksi meidän rikkomustemme tähden. Jesaja 53:5. Voidaan lukea se sieltä, se vahva Messias profeeta. Profetia-ennustus. Kärsivästä Messiasta. 53. Jesaja 53. Hän on runneltu meidän pahaintekojemme tähden ja niin edelleen. Mutta hän on haavoitettu meidän rikkomuksemme tähden, runneltu meidän pahaintekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi. Ja hänen haavainsa kautta siinä Tyndalen sana elämään Raamatussa, niin siinä oli kommentoitu tätä kohtaa, tätä Paavalin tekstiä ja tätä ja viittaus tähän Jesajan kirjan kohtaan, niin siinä on hyvin sanottu, kun siinä tapahtuu vaihtokauppa. Me annetaan Jeesukselle meidän syntimme ja sen jälkeen Jumala antaa meille Jeesuksen puhtauden ja anteeksi annon. Ja näin meistä tulee vanhurskaita. Eli on kysymyksessä se, että kun me uskotaan Jeesukseen ja siihen, mitä hän on tehnyt tähän, hän on runneltu meidän pahantekojemme tähden, että meillä rauha olisi ja niin edelleen, niin tapahtuu tämä vaihtokauppa. Ja sitten toinen asia on se, että usko meidän vanhurskauttamiseksemme liittyy aina ylösnouseeseen Herraan Jeesukseen Kristukseen. Eli on kysymyksessä ylösnousemus. Luetaan sekin vielä sieltä ensimmäisestä korinttolaiskirjeestä, luvusta 15, jae 7. On se. Eli Jeesuksen ylösnousemus todistaja. Jeesus näyttäytyi siellä. Jeesuksen ristin kuolema ja ylösnousemus liittyy aina erottamattomasti yhteen. Se on niin kuin käsi kädessä kulkeva juttu. Jumalan armo paljastetaan meille ristiinnaulitussa ja ylösnouseessa Jeesuksessa. Ja se on uskolla käsitettävä Jumalan armo. Ja sitä ei voi oikeasti järjellä ratkaista, eikä ole järjellä ratkaistava totuus. Sellainen lähetyskirja, oliko se Auringon täytyy nousta, on sellainen hollantilainen, vai oliko se belgialainen lähetyssaarna, Helen Rosenberg, joka oli lääketieteen lisensiaatti ja lääkäri, teki elämäntyössä Kongossa, mustien kongolaisten parissa, ja joutui todistamaan ja näkemään sen, kuinka sotilaat siellä käytti seksuaalisesti ja raakasti, raiskas pieniä lapsia ja pieniä tyttöjä. Hän joutui lähetystehtävässä ja omassa työssäänkin itsekin kokemaan sen julman raiskauksen näiltä sotilailta. Ja hän kirjoittaa uskosta näin, että, tai sanoo uskosta näin siinä kirjassa, että uskon aallonpituutta ei löydy ihmisen aivoista. Vaan se on, ja sitä ei voi järjellä ratkaista. Ja ihminen, joka tekee tämmöistä työtä, julistaa Jeesusta ja auttaa ja parantaa siellä omilla taidoilla ja kyvyllään sairaita ja hyväksi käytettyjä lapsia ja lapsisotilaita. Niin, ja hän toteaa, on lukenut paljon, koska on lääkäritkin lukenut, ja toteaa näin, niin hänellä oli tämä sama,
sama ajatus, että Jumalan armo paljastetaan ristiinnaulitussa ja ylösnousseessa Jeesuksessa. Ja sitä ei pysty, sitä uskoallonpituutta ja ihmisen aivoista ja järjestä ei voi löytää. Ja se on Jumalan lahja meille. Se on Jumalan meissä vaikuttamaan. Usko, jonka Jeesus vaikuttaa. Aamen. Kiitos Jeesus siitä, että olet antanut meille sanasi. Roomalaiskirje olet antanut meille, että voitaisiin oppia sinusta, sinun armostasi ja siitä vanhurskaudesta, joka meille lahjoitetaan uskomalla Jeesukseen, eikä millään muulla tavalla, ei meidän teoilla eikä tekemättä jättämisillä. Kiitos, että me saadaan oppia sinusta ja sinun armostasi. Aamen. Kiitoksia kaikille. Herra armo haltuun sanan viitta tiellä sanoi Niilo Heimonen vainaa. Kun minut siunattiin Jumalan valtakunnan työhön. Ja minä sanon teille nyt samat sanat. Herra armo haltuu sanan viittatiellä. Roomalaiskirjeen viittatiellä. Ja ensi kerraksi lukekaa sitten 5. luku, kun tulette. Ja tänä iltana tai tämän raamattotunnin jälkeen viikon aikana, niin lukekaa tästä Walter Luodon kirjasta tämä 4. luku, kommentaari. Mulla on tätä yksi kirja vielä tuolla kympillä saatavana, että jos joku haluaa, niin minä tilattiin täällä porukalle silloin, niin multa saa sen. Hyvä kirja.